Morjesta! Minä voisin tässä ensimmäisenä nyt näette niin näitä kalapeleen kevennettyjä tasureita. Eli tämä on kalapeleen nulikka nimeltä ja nulikka keponen ja 13 grammaa painoa. Ja näitä löytyy sitten sitä Veikkaustoren verkkokaupasta niin toistakymmentä erilaista väriä. Ja Valajärvi ykkönen on sitten semmonen väri, joka on special väri. Ja sitä löytyy vaan Valajärven kartanolta. Ja tämä on pitkäliukunen tasapaino. Ja sitten se villattaa kylykkeä tuolla, joka on monesti sitten myrkkyä sille kalalle, kun se kylyki vähän vilahtaa. Niin siinä on hilennorssi ja tuossa sitten foliomuikku. Esimerkkivärit. Ja varmaan jokaiselle löytyy sieltä, niin löytyy ärsyväriä ja luonnollista väriä, että jokaiselle löytyy varmaan oikea väri sieltä. Ja tosiaan nyt on Black Friday viikko, eli perjantaina Black Friday. Ja nyt maanantaista torstaihin on sitten niin ennakkotarjoukset. Eli sen verkkosivulle niin tarjoustuotteisiin tullaan sitten niin joka päivä uusia tarjoustuotteita, joita on rajoitetusti. Ja kannattaa tutkia ja sitten loppuviikosta tullaan lisää informaatiota sitten, että mitä on sitten perjantaina luvassa ja näin. Ja koko viikon on sitten ilmaiset toimituskulut kaiken lisäksi. Mutta ei tässä tämä kummosempaa pientä informaatiota tähän alakuviikkoon ja ei se auta kun lähteä tästä vesille tuossa ja kahtuisi sitä ahventa löytää sitä haukkeja ja mahdollisesti koettelen tasapainojakki, jos sattuu oikein semmonen mukava spotti löytymään, että sillähän on pakastunut, niin katsotaan, että miten se kala käyttää. Mutta loppuviikosta lisää sitten informaatiota tuosta Black Fridaysta, mutta nyt näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.